Lähtee radalta 6. Ja näin päästiin liikkeelle. Freiter lähti hyvin, mutta sitten katsotaan. Sieltä tulee Nesta Carter parasta kyytiä. Tulee muuten kovaa vauhtia. 9.78. Jos se paranee, niin se on aivan hirvittävä aika. Katsotaan millaisen lähdön Powell saa. Saa ihan hyvä lähdö ja on sitten jo 40 metrin kohdalla aivan omissa yksinäisyydessään. Tulee todella kovaa ja tulee todella kovaan aikaan. Ja... start. Tyson Gay got away well, so did Johan Blake. Blake's going away from this field at the moment, and following him is Tyson Gay, and Blake storming away, gets it. Gay in second place. Alt, Gay, Powell, 4, 5, and 6. They're away. Terrific start by Daniel Bailey. Usain Bolt, though, getting into his running. Here he comes. Usain Bolt, challenged by Tyson Gay. Usain Bolt, 2 clear meters. Tyson Gay in second place, and in third place.